No niin, heipä hei. Nyt sieltä näyttää, miten Excel toimii. Eli tämä Excel on niin sanottu taulukkolaskentaohjelma. Tämä on alun perin käytetty tai siis suunniteltu finanssikäyttöön, eli talouslaskentaohjelmaksi, kirjanpitäjiä varten. Tämä on kuitenkin aika monikäyttöinen ohjelma. Tällä voi käsitellä dataa ja piirtää kuvaa ja piirakkadiagrammeja, kaiken maailman palkkipylväsdiagrammeja ja niin poispäin. Tämä on suhteellisen helppo oppia käyttää, mutta tässä on muutama semmoinen asia, perusasia, joka pitää ensimmäisenä handlata. Ja nyt mä näytän, miten se toimii. Ensinnäkin nämä pienet laatikot tässä, jota mä voin hiirellä tällä tavalla valita näin, näitä kutsutaan soluiksi. Ja jokaisella solulla on koordinaatti. Esimerkiksi tämän solun koordinaatti on D5. Tämän solun koordinaatti on C3. Tässä on siis vähän samanlainen systeemi kuin shakissa, jos on koskaan pelannut. Okei, nyt kun on valittanut tosta vaikka tuon solun, mä voin vaikka kirjoittaa sinne jotain. Heippa. Näin. Tai sitten mä voin laittaa johonkin soluun luvun 2000. Huomatkaa, nyt mä itse asiassa liikun nuolinäppäimillä näissä soluissa tällä tavalla. Okei, sitten mä laitan desimaaliluvun 1,5. Ja nyt tuleekin sitten tärkeä asia. Kun puhutaan desimaaliluvuista, Suomessa desimaaliluku erotin on pilkku, ei piste, eli 2,3. Jos mä laitankin 2,3, niin mitä nyt tapahtuu, kun mä painan enteriä? No check it out. Se tulkitteekin sen päivämääränä, eli 2,3 on 2.3. No, tämä nyt tietysti ei olisi mikään ongelma, jos mä nyt vaan muuttaisin se, okei, mä laitan siihen takaisin, laitankin 2,3, niin nyt se on edelleen päivämäärä. Kun siihen laittoi 2,3, niin se itse asiassa muutti ton solun tyyppiä päivämäärätyyliseksi. Ja jos se nyt haluaa takaisin muuttaa, että se ymmärtäisi se oikeasti, tai siis oikeana lukuna, niin mä valitsen solun ja painan oikeanpuolimmaista tästä pop-up-valikosta Format Cells, joka tarkoittaa muotoille soluja. Noin, ja mä valitten, tässä on sitten tyyppi. Mä otan sieltä luku. Noin. Mä en ole ihan varma, mikä näiden solujen oletusarvoinen tyyppi on. Se on ilmeisesti yleinen, eli niihin voi kirjoittaa tekstiä tai laittaa lukuja. Mutta jostain syystä, jos vahingossa laittaa desimaaliluvun pisteen kanssa, niin se muuttaa sen solun tyypin päivämääräksi. Ja se ei ole kiva. Se ei ole yhtään kivaa. No joo. Minäpäs nyt deletoin nämä tästä näin. Oho, mitähän mä rävellän täällä. Noin, delete-nappulaa. Okei. No, ihan perusjuttu, jota tää nyt sitten tekee tää Excel, niin tää osaa laskea. Voiko noin olla? Kyllä voi. Mä valitsen tuon solun, ja miksi mä valitsin tuon solun? Miksi en tuota solua? No se on ihan sama. Mä valitsinkin tuon solun. Jos mä haluan kirjoittaa laskutoimituksen, niin silloin mä laitan ensimmäisenä yhtäsuuruusmerkin. Ja nyt 2 plus 3. Painoin enteriä, siihen tuli arvoksi 5. Jos mä nyt ihmettelen tätä solua tässä näin, niin se solussa on, tossa on 5, mutta täällä ylhäällä on tämmönen tekstikenttä, jossa näkyy, että mitä sille solulle on täsmälleen ottaen syötetty. Sille solulle on syötetty laskutoimitus 2 plus 3. Ja se solu varsinaisesti siinä näkyy sitten 5, eli laskutoimituksen tulos. All right. No okei. Tehdäänpä sillä tavalla. Mä taas tosta deletoin. Noin. Laitan tohon luku 10. Ja tohon laitaan 3. Jostain syystä mä haluan tähän soluun laskea näiden kahden solujen arvojen tulon. Eli mä haluan laskea 10 kertaa 3 vaikka tohon soluun. No, mä voisin tietysti kirjoittaa 10 kertaa 3, mutta tää on sitten taas vähän tätä, että
mihin tähän nyt Exceliä sitten tarvii edes. Tämä voisi laskea laskimella tai vaikka päässä, jos oikein on matemaattisesti superlahjakas. Sen sijaan, että mä kirjoitan siihen 10 kertaa 3, mä laitankin siihen merkitse, että minkä solujen arvot mä haluan laskea tai kertoa keskenään. Tuo solu on C9, tuo on E9. Mä voin kirjoittaa tähän siis C9 kertaa E9. Näin. Ja mä painan Enteriä, niin siihen tulee 30,00. Joo, en tiedä miksi sä nyt halusi laittaa siihen 2 desimaalia, mutta jos tulee tämmöinen tilanne eikä voi sietää ylimääräisiä desimaaleja tai voi sietää sitä, että niitä on liian vähän, mä voin valita tuon solun. Ja täällä on 2 tämmöistä lisää desimaaleja, vähennä desimaaleja. Eli nyt on 0 desimaalia, eli kokonaisluku. Näin. Eli katsotaanpa uudestaan, mitä mä syötin tänne soluun. Tuolla ylhäällä on C9 kertaa E9, eli näiden solujen arvot kerrottuna keskenään. Itse asiassa, jos mä täällä yläpalkissa klikkaan täältä, niin se jopa näyttää tällaisina värikoodeina, että mitkä solut tässä nyt on kerrottu keskenään. Näin. No, tässä on nyt semmoinen hienous, että katsokaa tenkäätte, niin jos mä vaikka muutan tätä lukua, laitankin tuohon 15, niin tämä Excel automaattisesti päivittää tänne tämän laskutoimituksen. Eli tämä Excelin idea on se, että tämä automatisoi laskutoimituksia. Jos mulla on paljon laskutoimituksia, jossa tuo ja tämä solu on kerrottu ja jaettu keskenään ja muutan jotain, niin kaikki muut laskut, tai kaikki laskut ja niiden tulokset päivittyy automaattisesti. Ja nyt mä näytän vielä yhden esimerkin, missä tämä on äärimmäisen kätevä, tai mihinkä tämä on oikeastaan tarkoitettu, niin siihen, että jos mun paljon dataa. Mä deletoin noin kaikki tosta noin, ja sitten mä vedän tuohon random lukuja noin, din. Nyt tulee joku desimaaliluku, se varmaan johtuu siitä, kun mä aikoinaan syöttänyt sinne desimaaliluvun. Se on muuttanut solun asetuksen desimaaliluku-tyyliseksi. No ei sillä nyt ole väliä, mutta mä nyt poistan sen. Sitten mä laitan tähän random-lukuja tällä tavalla näin viereen. Ja jostain merkillisestä syystä mä haluan tähän pystyriville, mikä tää on, sarake, joku semmonen, laskea tähän kohtaan tuo plus tuo, tähän kohtaan tuo plus tuo, tähän kohtaan tuo plus tuo, tähän kohtaan tuo plus tuo. Ja niin edespäin. No, homma tapahtuu siten, että mä valitan tuo solun, on yhtä suuri kuin, ja nyt, mainittenko tuossa aikaisemmin, että sen sijaan, että mä kirjoitan tämän solun koordinaatin, mä voin vain klikata niitä hiirellä. Se on nimittäin aika kätevää. Saatoin mainita, en muista enää. Eli nyt mä klikkailen niitä. Tuo solu plus tuo solu. Jos nyt joku sattuu ihmettelemään, mistä mä tuon plussan sain, niin mä sain sen painamalla näppäimistä sitä plusmerkkiä. Voiko noin olla? No ja nyt enter. Okei. Nyt tietysti varmaan tekisi mieli tehdä tähän sama juttu. On yhtä suuri kuin tuo plus tuo. Ja on yhtä suuri kuin. Mutta miettikää nyt, jos näitä lukuja olisi vaikka 100 000, niin siinä olisi aika kova duuni napsutella, että kirjoittaa tohon tuo plus tuo ja tohon tuo plus tuo ja bla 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 bla. Riittää, että me tehdään se yhden kerran. Mä nyt deletoin tuon. Ja katsotaanpas. Eli tähän mä olin syöttänyt laskutoimituksen, että tuon solun arvo plus tuon solun arvo. Näin, eli siitä tuli 4. Ja nyt kun katsoo tätä solua tässä näin, niin tässä solussa on tämä reunus, ja tuossa oikeassa alakulmassa on tommonen pieni neliö. Mä otan siitä neliöstä kiinni ja vetäsen, niin se kopioi tuon ylemmän solun laskutoimituksen näihin kaikkiin alempiin. Mutta huomatkaa, se kopioi sen sillä tavalla ovelasti, että
tähän ei tule suikaan laskutoimitukseksi tuo plus tuo, eikä tähän tule laskutoimitukseksi tuo plus tuo, vaan se osaa ovellasti siirtää sitä laskutoimitusta. Eli kun mä kopioin sitä laskutoimitusta alaspäin, niin se osaa niin kuin tavallaan siirtää alaspäin sitä, mitä lasketaan. Eli tuohon laskettiin tuo plus tuo, tuohon laskettiin tuo plus tuo, tuohon laskettiin tuo plus tuo ja niin poispäin. Jos mä nyt katson tuon solun, mitä tuolla ylhäällä lukee, mä klikkaan sieltä D13 plus E13. Näin. Tällä tavalla. Okei, mä nyt näytän vielä, sama asia voi tehdä periaatteessa vaakasuunnassakin. Mulla on lukuja 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja tuolla luvut Y, K, K, N, V, Q. Näin. Mä haluan tähän laskea tuo kertaa tuo, tuohon laskea tuo kertaa tuo, tuohon laskea tuo kertaa tuo. Eli lähdetään ekassa solusta liikenteeseen. Tähän laskemme laskutoimituksen tuo kertaa tuo. Enter. 2 kertaa 1 on 2. No niin, nyt kun mulla on tämä solu tässä näin, jossa on se laskutoimitus, nyt mä otan ja kiskasen tuosta oikealle. 3 kertaa 2 on 6, 4 kertaa 3 on 12, 5 kertaa 4 on 20 ja niin poispäin. Näytän vielä kerran. Pystysuunnassa. Y, K, K, N, V, Q. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Tähän mä haluan laskea näiden lukujen summat. Tämä laskenkin erotuksen. Tuosta vähennetään tuo. 10 miinus 1 on 9. Noin. Ja vetästään. 20 miinus 2 on 18. 30 miinus 3 on 27. No, tässä on muunkinlaisia temppuja. Jos mä haluan kirjoittaa jostain syystä luvut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11. Kova vaiva. Mä voin käyttää hyväksi tuota äskeistä ideaa. Mä laitan tuohon luvun 1. Tähän alempaan soluun mä laitan ylempään soluun tai sen yläpuolella olevaan soluun lisätään 1. Siihen tulee 2. Ja nyt kun mä kopioin tästä alaspäin, niin itse asiassa kopioituu laskutoimitus. Yläpuolella olevaan soluun lisätään 1. Näin. Ja tällä tavalla tämä toimii. Mä suosittelen nyt, että kun katsoit tämän videon, käynnistät Excelin. Jos ei ole Exceliä, niin sitten voi ladata netissä tällaisen ohjelman kuin OpenOffice. Office. Se on ilmainen ohjelma, joka on käytännössä sama asia kuin Microsoftin Office-paketti. Okei, ohjelmat saattaa näyttää pikkusen erilaiselta. Sieltä löytyy taulukkolaskentaohjelma, jonka nimi taitaa olla OpenOfficessa Calc. Näin. Sen kun avaa, niin idea on ihan samanlainen kuin tässä. Suosittelen, että kokeile tehdä samat asiat, mitkä mä tein tässä näin.